sit tekee tämmösiä kierrätysmateriaaleja, joita voidaan käyttää. Joo. Se on nyt ylös nousemus, ei nukuta enää. Ei nukuta enää, Lasloa. Pöllyä on taas. Joo. Siellähän on kuhina käynyt kommenttikentässä eilenä. Eilisestä Kelan valituksesta. Kello ton verran. Siellähän muuten tulee räntää. Laitetaan kahvit. Kahvit tulille. Kahvit tulille. Joo, siellä on ihmiset kovasti neuvoneet Lasloa. Mitä hän siihen nyt sanois, kun ei taas keksi sanoja teille, että te ymmärtäisitte. Hyviä neuvoja, joo. Että mene sinne TE-toimiston sivuille ja katsomaan. Kyllä siellä ilmoitetaan kaikki. Eikös Laslo just niin ole tehnyt? Kyllä siellä on käyty katsomassa ja kun pointti on vaan se, että eikös se työnantaja pitäisi soittaa yleensä ensin, että voit tulla hommiin, että homma on nyt mennyt läpi ja näin poispäin ja tälleen, ettei tarvi ihmetellä. Ja edelleen ne siellä selvittää, että onko tämä nyt aivan varma, että se yhdistys saa sitä jotain palkkatukea. Ja ei, Laslo on niin tyhmä, niin ei Laslo näistä tiedä, kato. Ei siitä sen enempää. Ja teidän kanssa ihmiset siellä en rupe turhaan kinastelemaan. Siinä ei ole mitään järkeä. Puolin ja toisin, voittehan te siellä kinastella vaikka tappiin asti, jos ette ymmärrä Laslon selityksiä ja touhuja. Se on voi voi, ei se ole Laslolta pois. Laslohan voi Kelan ja näiden kanssa selvittää jo vaikka kuinka paljon. Ja vittuilla sinne ihan mitä huvittaa. Mitäs nyt teille tosta asiasta sanoo? En sano sen enempää, että se siitä. Mutta kohta kahvia, ai kun on herkkua siinä, kattokaa. On. Maistetaan vitamiinijuomaa. Tämä on hyvää. Tämä on hyvää. Mitäs tässä muuta taas? Ei tässä nyt muuta osa teille jauhaa. Siellä tulee räntää. Tulee siellä räntää. Siellä lupas muuten räntää. Talunta. Joo. Avataas koneet taas. Katotaas nyt vielä tätä viestihistoriaa. Tässä tuli se yksi viesti, näytinkö mä tän eilen teille. Lukekaas nyt tästä. TE-toimista on tullut lausunto, jonka mukaan aloitat palkkatukityön. Ja kyse oli siitä, että minä en olisi saanut sieltä pajalta mitään tietoa asiasta. Sieltä eilenä soitettiin, kun nekään nyt ei ollut vielä ihan varmoja, että onko tämä totta, että ne saavat sitä tukea siihen yhdistystoimintaan, millä minut palkataan. Et meneekö nyt jakeluun? Että tästä on kyse. Ja ne sitä vielä selvittää siellä. Et sieltä mulle soitetaan tällä viikolla. Mitäs tähän nyt osaisi teille muuta sanoa? Ketkä siellä ette asiaa ymmärrä?
Mut joo, katsotaas vielä yksi viesti. No tää on se vähän turha, minkä lähetin. Ihan vittuuksissaan, niin kuin sanoin, että lähetänpä tännekin vielä tollasen kyselyn ja huvikseen. Vaikka ne Kelalle kuuluis pätkääkään. Saa sinä nyt perkeen lähettää viestin vaikka, että hyvää päivää. Mut joo, tuolta mulle tällä viikolla vielä pitäis puhelu tulla tuolta starttisentteriltä, että voiko maanantaina tulla. Tai tästä sen enempää. Siellä on vaan joku komppaili, että ota sieltä TE-toimisto ja Kelan sivulta asioista selvää. Niin mä en ymmärrä tollaista komppia, saatana, että ota selvää. No näinhän mä oon just tehnyt. Mutta ei jauheta enempää. Tai jauhakaa keskenänne. Ei Laslo jaksa teidän kanssa jauhaa. Mutta eikö tämä asia tästä selviä? Että odotellaan tällä viikolla, päästäänkö ensi viikolla jo puuhastelemaan. Mutta nyt kahvia. Ja näytetään nyt vielä tämäkin sitten. Tässähän lukee, että työmarkkinatuki lakkaattu 1.2. alkaen. Eli siitä alkaen, kun pitäisi ne pajahommat aloittaa. Näin. Eikö ole muuten huimat nämä korvaukset, kattokaa. Laslohan elää näillä hyvin. Saa kaljaa ja mielialalääkettä ja näin, lääkkeitä. Kyllä. Tän mukaan joo. Maanantaina ehkä pääsee hommiin. Hyvä. Hieno homma. Pääsee puuhastelemaan päivähoitoon. Joo, nyt sitä kahvia, ihmiset. Nyt sitä kahvia. Lalalalala, siellä aurinko kohta nousee paistamaan. Lalalalala. Tuleeko tänään se uusi vokkipannu, päästään sitä putsailemaan ja käristelemään. Tekemään siihen rasvan polttoa. Rupeako palohälyttimet huutamaan? Hoosiannaa. Joo, täällä on pimeä. Täällä on hämärää. Joo. Ai ai. Mut ei tässä taas muuta. Laslo nautti tässä aamukahvit ja odottelee puhelinsoittoa vaikka työpajalta. Hyvää päivän jatkoa kaikille!